Morjesta! Nyt nähdäänkin Lehtolan tilan kasvukautta 2026. Mennään katsomaan. Tervetuloa mukaan! Eli minä olen Kimmo Polo, ollaan Loimaan Alastarolla, viljelen kasvinviljelytilaa. Tässä on nyt peltoa noin 120 hehtaaria, metsää muutaman 10 hehtaaria. Kasveina on kaikki puitavat kasvit ja sitten sokerijuurikas. Käytännössä koitan hoitaa kaikki hommat yksin ja tietysti yhteistyökumppaneita on tässä muuta, että koitetaan yhdessä kuitenkin touhuta ja tietysti tässä muuta yritystoimintaa tämän viljanviljelyn ohella, että työskentelen myös tuolla laivateollisuudessa. Ja tässähän on pääasiallinen maalaji on varmasti hiuessavi, että sinänsä tälle alueelle mulla ehkä erikoista on myös noita hietamaita tuolta harjun reunasta. Tämä aiheuttaa haasteita, että siinä on tarkkana oltava. Nämä savimaat selvästi enemmän typpivaativaisempia. Hietamaat siellä kelpaa vähempi typpimäärä, mutta siellä on taas huolehdittava riittävästä kaliumlannoituksesta. Siinä on niin seurattava tarkasti sitä maan ravinnesuhteita, just nimenomaan nämä kationiravinteiden suhteet. Ne on oltava vähän niin kuin letkuruokinnassa ne, missä on huono kationin vaihtokyky. Tästä otetaan reilusti niin sanottuja täsmämaanäytteitä normaaleiden maanäytteiden lisäksi. Että seurataan pellolla, maalajit vaihtelee niin paljon, niin se on otettava paljon pienemmältä alalta. Ja missä on aina ongelma, niin sieltä otetaan enemmän näytteitä tai missä kasvaa hyvin, että saadaan verrattua juurikin sitä, että mikä siellä on pielessä. Se kemiallinen koostumus maassa on oikein, niin siihen tulee sitten just nimenomaan se biologia tulee perässä, kun kasvit viihtyy. Niin mennään seuraavaksi katsomaan, miltä syysvehnät ja syysviljat muutenkin näyttää. Ja meillä on myös lannan levitys tällä hetkellä käynnissä, että eiköhän sitäkin tänään päästä multaamaan, että tervetuloa mukaan. Siis oliko esikasvi tässä herne? Tässä oli herne, juu, esikasvit. Ja tää kylvettiin siis? Tää oli elokuun 28. päivät. Selvä. Ja tää mä toivoin, että olisi ollut mun se kisalohko, mutta nämä aukot on nyt pahoja. Niin. Mutta tässä näkyy just hyvin, että nämä ei vaan kestänyt. Nämä näytti siltä, että nämä toipuis ihan hyvin silloin ennen näitä pakkasia. Mutta nämä pakkaset teki nyt niin paljon kiusaa, että nämä lähtee nyt täältä maasta. Tää on iparaa. Tää on nyt lannotettu, tää ensimmäinen kierros niin sanotusti yöpakkasilla. Se on Y3, sai silloin pienen määrän, sai semmonen nopean starttitypeen siihen ja kaliumia vähän kasvukaudellekin. Ja paljon sä annat yleensä typpeä siinä ihan ensimmäisessä käsittelyssä? Tää sai silloin, se oli vähän vajaa 40 kiloa. Just. Y3 ja niin sitten tää on toinen kierros Rikkisalla Pietarilla. Niin nyt tässä on pikkasen vajaa 100 kiloa typpeä. Odotin sateita, mitkä piti eilen tulla ja niitä ei tullutkaan sitten. Saa taas nähdä. Paljonko sä lannotat ennen kuin tulee lopullinen valkuaisennostolannotus? Kyllä se varmaan sinne 150 kiloon tai sen verran jäykkää savea tässä suurin osa tästä lohkosta. Se on siinä korren kasvun alussa sitten tai jossain siinä, että annetaan se ja sitten osa jää valkuaisen nostoa sinne ihan loppuun. Kyllä. Se sitten joko typpiliuoksella tai rakeisena, että katsotaan mikä on kelit. Tässä nyt ei syksyllä saanut mitään ruistustoimenpiteitä eikä muuta. Puhuit kationinvaihtokapasiteetista, niin paljonko sä sanot, että yleensä sulla on tällaisella savisemmalla maalla kationinvaihtokapasiteettia ja miten sitten hietasemmalla? Se on hietasemmalla, se on missä on pieni multavuus, niin siellä se ei ole muuta kuin siinä 10-15 välillä, mutta näissä parempi multavilla savilla, niin se on siellä 20 päälle, että se on ihan hyvä arvottaa. Joo, pitää hyvin ravinteita sitten. Joo, se pidättää kyllä ihan erilaisesti sit jo. Paljon sä annat, niin mainitsit kaliumin kanssa, niin yleensä jaat paljon syksyllä, paljon keväällä? Se on työlukuna, se on varmaan se 20 kiloa syksyllä ja sitten se jää noin 20 kiloon, että se riippuu vähän maalajista. Just. Nämä saveet ei ehkä niin paljon kaipaa, mutta noi tuo etälohkojen hietapellot, sinne täytyy ehdottomasti saada sitä kalia sitten. Että ne on paljon kalivaativempia.
Mukava kuulla näitä sun salaisuuksia näihin korkeisiin satoihin. En mä tiedä, onko se sitten mitään salaisuuksia. No niin, tai keinoja nikseen, miten niihin päästään. Entä hiveravinteet, levität sä miten niitä? Ruiskulla ehdottomasti unet vaatii. Kyllä se mangaani kuparisinkkinen on ne, mikä on, niin näkyy hyvin maanäytteisen puutetta. Te yleensä käytännössä joka tankilliseen koitan pieni määrä hivenravinteita, että ruokitaan sitä kasvia sitten. Just. Levität sä jo syksyllä kanssa jotain? Riippuen tilanteesta, mutta tämäkään nyt ei ole saanut niin Just. mitään. Tähän ei ruiskulla päässyt, että kelit oli aika vaativat siinä syksyllä. Että olisin halunnut niin sanotusti tälle antaa pienen talvivoitelun. Kyllä. Olisi voinut auttaa, mutta ei ollut asiaa ruiskulla pellolla. Nyt on häirinnyt nämä yöpakkaset, mitkä on oikeastaan tehnyt kiusaa tälle. Tämäkin oli oikeastaan pari viikkoa aikaa, että tämä oli paljon lupaavamman näköinen, mutta nyt on 8 vai 9 vuorokautta ollut aika tiukkoja yöpakkasia tässä peräkkäin, niin se on saanut tämän vähän kärsimään. Että täytyy odottaa, että se kelit lämpenee ja yöpakkaset häipyy, niin sitten ruvetaan miettimään, että Joo, siis tämähän näyttää nyt tosi hyvältä. Meinasitko sä tällä osallistua KM-satokilpailuun? no, tarkoitus on osallistua, mutta vielä ei pysty sanomaan, että Olisiko millä? tää se lohko? tämä voi olla se lohko, Joo. mutta viimeistä päätöstä en ole vielä tehnyt. Että tässä on 4 eri tavalla nyt kylvetty syysvehnää ja eri systeemillä, että ehkä aika sitten näyttää syksymällä, että millä osallistutaan. Joo. Okei, mennäänkö katsoa vielä ruis? No mennään ihmeessä. Yes. Tässä nyt ollaan mun ruispellolla. Niin tää näyttää tältä nyt aikaa vuodessa ihan ok tasainen ja muuta, mutta ei ehkä ihan tavoitetiheydessä, mutta tää on mielenkiintoinen uusi lajike, tää on hybridiruista, tää on KVS Emphor. Joo. Ja se on nyt mikä haasteena tässä tulee rukilla just nämä torajyvät, niin tällä pitäisi olla kaikkein paras torajyvän kestävyys niin sanotusti. Tää näyttää kyllä tosi tasaiselle yleisesti ottaen lohko. Miten sä perustat yleisesti rukiin syysviljat? Onko jotain tiettyä metodia, miten se tapahtuu normaalisti? Kyllä se ruis tykkää kyllä kyntämisestä. Että kyllä mä sen kyntämällä perustan. Sanotaan jonkun herneen tai jonkun muun levelehtisen perään, sen voi kevyemminkin perustaa. Syksyllä rukille annetaan typpeä se on 200 kiloa Y6, eli se tulee se 30 kiloa typpeä. Ja Just. ruis kaipaa enemmän, että sillä on voimaa syksyllä jo pensoa. Tässä oli haasteelliset, kahukärpäsien kanssa oli syksyllä, mutta kahukärpäset ruiskutettiin, sitten ajettiin Mateno samalla. Tälläkin lohkolla toi kylänurmikkaan paikoin on se ongelma, niin sitä on pakko koittaa sillä torjua aina kun mahdollista. Aika puhdasta on nyt kyllä, mutta Joo, katsotaan mitä tulee. kyllä sen yleensä joutuu silti kevyen rikkakierroksen vielä antamaan, mutta tää on semmonen prinsessa kyllä hybridirukkiin viljely, että sillä ei saa vääriä aineita käyttää, niin mä koitan niitä valikoivia Just. aineita olla välttämättä käyttää. Että. Ja hybridi pysyy todennäköisesti keskimäärin paremmin pystyssä kuin populaatiolajikkeet, mutta varmasti tarvitaan medaksiakin sitten jarruna tuohon. Kyllä. Että hybridirukin just tämän pensasmaisen kasvutavan takia, niin sille tulee hyvinkin pian tulee se ensimmäinen. Just. Se näkee ihan silmällä, että se lähtee, sillä nyt tavallaan on semmoista pääversoa, mutta se näkee, että siinä on isompia ja pienempiä versoja. Sitten kun ne lähtee ne dominoimaan ne pitemmät versot, niin sitten se vaatii se ensimmäisen korrinsäädön. Se iskee just hyvin niihin, mitkä meinaa kasvaa kilpaa niiden ja jättää ne pienemmät alle, niin Aivan. sillä se saadaan se kasvu pysymään tasaisena. Medas on erinomainen siihen. Se. Teet sä kuinka monta kasvunsädekäsittelyä rukilla normaalisti? Riippuen vähän 100% 2 tai 3. Just. Että kyllä se 2 varmaan ehkä se yleisin on, mutta sit voi olla 3kin. Että. Vaikka otat kovia satoja, niin 2 pärjäät. No joo, se riippuu vähän vuodesta ja kasvurytmistä. Aivan. Sikäli. Sulla on kyllä rukiinviljely hanskassa, ruismestari 2019. Niin, no en tiedä joo, että kyllä sitä nyt on koitettu tässä harjoitella. Että siinä on omat niksinsä, mutta kun ne oivaltaa, niin kyllä se yleensä sitten on antanutkin. Joo. Kyllä mulla on aika hyvä keskisato rukista täytyy myöntää. Että.
Ei pelkästään siltä vuodelta vaan. Joko sitten päästätte mut, päästä äestelemään kananlantaa tonne multaamaan. Joko te Ehdottomasti. lähdette Työt menemään. odottaa. Noniin, Joo, hyvä. eikä mennään varmaan Jurttilohkon suuntaan sitten. Niin. Mennään sinne kattoon ja sit saatte lähteä. Jep. Kiitos. Kanalannan multausta. Kanalannan multausta. Katsotaan millainen täällä. Se kosteuttaa ainakin maassa vielä. Et täytyy nyt vaan kiiruusti saada toi kananlanta tähän mullattua, että tulee vaan sokerijuurikas maata. Se koitetaan saada kylvökuntoon. Mutta mun pitää nyt lähteä äistelemään, että kiitoksia kun katsoit ja ei mitään. Se on selvä. Morjes.